Lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Mehiläisen Pisto-podcastia. Mun nimeni on Maaret von Wright ja toimin Mehiläisen työelämäpalveluissa vastaavana työterveyspsykologina. Ja mulla on tänään vieraana täällä toimitusjohtaja Mikko Nieminen PricewaterhouseCoopersilta eli PwCltä. Tervetuloa. Kiitoksia. Meillä on tänään aiheena ikäjohtaminen. Ja tosiaan selvennyksenä, että ikäjohtamisella me tarkoitetaan eri ikäisten ja eri työ- ja elämänvaiheessa olevien ihmisten johtamista. Ja työelämässähän meillä on työelämän alku, työhön kiinnittyminen ja loppuvaiheessa sitten eläkkeelle jäänti. Mutta siinä välissähän on sitten monta eri vaihetta. On ruuhkavuosia ja uranluontia ja niin edelleen. Mutta ennen kuin mennään tähän varsinaiseen aiheeseen, niin minua kovasti kiinnostaa, että kuka on henkilö Mikko Nieminen tämän toimitusjohtajatittelin takana. Ensiksi vielä tosi paljon kiitoksia kutsusta. Tämä on tosi mielenkiintoinen aihe keskustella kanssasi. Mutta tosiaan, kuka on Mikko Nieminen toimitusjohtajan takana, niin mä oon isä. Mulla on 3 aika pientä lasta. Mulla on kaksospojat 12 vuotta ja sitten mulla on tyttö 9 vuotta. Ja sen lisäksi mä oon tämmöinen utelias ja jatkuvasti uutta niin kun haluan oppia henkilö, koko ajan jotakin meneillään, jotakin viritystä johonkin suuntaan, että en oikein jaksa pysyä paikallaan. Sitten paljon kuntoilen liikon luonnossa ja saan siitä tosi paljon hyvää oloa itselleni. Mutta aika pitkälle tämä elämä tässä pyörii tällä hetkellä työn ja perheen ja muutaman rakkaan harrastuksen välillä. Joo, kuulostaa hyvin aktiiviselta, ehkä vähän ruuhkavuosimaiselta myöskin. Näinkin voi sanoa. Mites meidän kuulijat varmasti kyllä tietää ja tuntee PwC, mutta kerro kuitenkin vielä lyhyesti, että mitä kaikkea te teette ja minkälaista henkilöstöä teillä on palveluksessa? Joo. No, PwChän on yksi Suomen johtavista asiantuntijayrityksistä. Meidän motto, että me luodaan luottamusta yhteiskuntaa ja ratkaistaan meidän asiakkaiden tärkeimpiä ongelmia. Ja tietenkin ne ongelmat voi olla aika monenlaisia tänä päivänä. Me autetaan meidän asiakkaita kasvamaan, tehostamaan prosessejaan, raportoimaan luotettavasti erilaisia asioita, muun muassa taloudellista raportointia, mutta tänä päivänä myös esimerkiksi paljon on pöydällä asioita, mitä yritysvastuuseen. Että erilaisia asioita varmennetaan. Ja sitten palveluita, mitä suuri yleisö meitä tuntee, monesti on tilintarkastus, vero- ja lakipalvelut, yritysjärjestelyt, erilainen liikkeenjohdon konsultointi muun muassa. Ja tänä päivänä meitä on Suomessa 1250 henkeä, joista naisia on tällä hetkellä 55% ja keski-ikä on 35 vuotta. Ja me ollaan tosi monimuotoinen organisaatio tänä päivänä. Meidän ihmisten taustat on hyvin erilaisia. On pääpainoa varmaan kauppatieteilijöissä, mutta sitten meillä on kyllä aidat laitaan insinöörejä ja on metsähoitajia ja se on aika yllättävä kirjo. Plus meillä on sitten vielä semmoinen 50 muun kansalaista Suomessa töissä niin vakituisesti. Joo, mutta tällaisia korkean luokan osaajia ilmeisesti. No kyllä näin voisi sanoa, että lähes suurimman osalla on korkeakoulutus, mutta toki on sitten muullakin tausta. Että se mikä mä haluan vielä mainita ehkä tässä alussa, että me tarvitaan vuosittain noin 250 harjoittelijapaikkaa, mikä on myös niin todella, mä arvostan sitä itse tosi korkealle. Se on hyvä startti monelle nuorelle työuralle. Joo. Ja mä uskon, että me ollaan hyvä ensimmäinen työpaikka monelle. Itsekin aloitin harjoittelijalla PwC:llä vuonna 1997. Noniin. Ja sitä tarinaa itse asiassa kiva kertoa näille nykyisille harjoittelijoille. Joo, kiva kuulla. No niin, puhutaan vähän noista työuran vaiheista ja siihen liittyvistä tekijöistä. Työelämätutkimushan painottaa tänä päivänä tosi paljon sitä, että ihmisiä pitäisi voida ja osata johtaa yksilöllisesti. Miten näet, minkälaisia erilaisia johtamiskäytäntöjä työuran eri vaiheissa vaaditaan? No mä näen sillä tavalla, että niin hyvä johtamiseen kuuluu niin kaikille ikäluokille tiettyjä samoja asioita, mutta totta kai sitten on aika paljon erojakin sitten, että onko kyse, että tulet ensimmäiseen työpaikkaan ja sä rupeat opiskelemaan, niin tekemään ylipäätänsä töitä ja toimimaan tämmöisessä isommassa työyhteisössä. Toisaalta sitten taas, jos saat jäämässä eläkkeelle 5 vuoden päästä, niin se vaatii aika erilaista
johtamista. Ja sitten mitä siinä välissä monesti sitten nämä ruuhkavuodet, niin kuin itsellänikin on, joka sitten taas vaatii aika paljon tekemistä elämänhallinnan kanssa erityisesti, mikä tänä päivänä on todella tärkeä asia. Koskee kaikki ikäluokkia, mutta ehkä se tuossa välissä nimenomaan sitten niin painottuu kaikista vahvimmin. Joo. No miten näitä esihenkilöitä voi sitten kouluttaa, että he osaisivat johtaa ihmisiä eri vaiheissa? No mä uskon kyllä, että yksi hyvän työpaikan, mikä haluaa olla paras työpaikka asiantuntijoille, kyllä se yksi taikasana siinä on hyvä johtaminen. Ja tämmöisessä vaikka organisaatiossa, kun me ollaan, mikä on täynnä fiksuja, loistavia, hyviä ihmisiä, korkeasti kouluttuja ihmisiä, niin meillä se johtaminen hajantuu tosi laajasti organisaatioon. Ja se tarkoittaa sitä, että me koulutetaan kaikki meidän ihmiset hyvään esihenkilötyöhön. Joo. Ja jolloin meillä on tämmöinen johtamisen niin polku, mikä lähtee ihan siitä, kun mä puhun perehdytyspäivällä, mitä on hyvä johtaminen PwC:llä, minkälaista johtamista me halutaan täällä viljellä. Toisaalta myös niin odotetaan, että jos PwC:llä sitten olet henkilön roolissa, niin sun pitää johtaa näin. Ja sitten meillä on sitten, riippuen sun työurasta, se valmennus saattaa sisältää vähän eri asioita. Me lähdetään siitä, että pitää osata ensin johtaa itseään. Okei, joo, tärkeä asia. Todella tärkeä asia. Tunnet omat luonteen piirteensä, miten se vaikuttaa muihin ja totta kai perustyökaluja sitten itsensä johtamiseen, mihin liittyy elämänhallinta tänä päivänä tosi niin kuin tiukasti myöskin. Jos sä menet vähän eteenpäin uralla, sitten meillä tulee tämmöisiä tiimijohtamisen taidot, meillä on siihen niin kuin valmennusta sitten, että miten sitten muita johdetaan. Raamina meillä on tämä meidän PwC-tapa johtaa ja siinä puitteissa pitää sitten löytää se oma tapa johtaa niin kuin omista vahvuuksista lähtien. Yeah. Ja sitten totta kai, jos ura menee eteenpäin, niin sitten tulee vähän isompia tiimiä, tulee siihen valmiuksia, tai sitten voi tulla tämmöistä valmennusta niin liiketoiminnan johtamiseen, missä on taas vähän uusia asioita, että on ne ihmiset aina siellä mukana, sitten on se ymmärrys liiketoiminnasta ja myynnistä ja siihen sitten valmennusta. Yeah. Ja sitten me niin koulutaan kaikkea. Me lähdetään siitä, että koska meillä hajatuu se johtaminen tosiaan niin asiakastiimiin ja niitä on sitten ne vaihtelee ne esihenkilöt koko ajan, niin se keskiarvo pitää saada niin korkeaksi, se on huononakin päivänä hyvää. Se on niin kuin mun henkilökohtainen tavoite PwC:llä. Joo, mutta oli erittäin hyvä pointti, minkä nostit esiin, että se johtaminenhan ei voida ajatella, että se on niin kuin aina esihenkilön niin kuin vastuulla, vaan se on nimenomaan myöskin henkilöllä itsellään ja sitten tavallaan tästä yhteistyöstä oman itsen ja esihenkilön johtamisesta tulee sitten se optimaalinen tulos. Jos miettii meillä, niin jos meillä on 1250, mä väitän, että yli 1000 henkilöä toimii esihenkilön roolissa. Joo. Sun ei tarvitse olla meillä töissä kuin 2 kuukautta, niin sä rupeat ohjaamaan seuraavaa treeniitä. Niin. Ja se on sitten se on tärkeää johtamista ainakin meillä, koska ihmiset elää sen arkensa siellä asiakastiimeissä. Joo. Ja jos se sit johtaminen ei ole toimi, niin sitten se on aika rankkaa. Joo. Jos ne tykkää mun johtamisesta, mä kerran vuodessa puhun tuolla jollakin areenalla, niin sitä ne voi kestää. Mutta jos se lähiesimiestyö ei toimi, niin sit kyllä ihmiset vaihtaa duunia. Niin just. Et kyllä noiden nuorten odotukset on tosi kovat tänä päivänä. Joo, kyllä. Onko teillä jotain ihan erityisiä työkaluja, millä te jotenkin varmistatte sitä, että tämä johtaminen sitten on mahdollisimman hyvää? Joo, kyllä meillä on tämmöinen ihan niin kuin johtamisen vuosikello, missä on sitten määritelty tiettyjä niin kuin steppejä, missä vaiheessa jutellaan niin kuin urasta ja missä vaiheessa käydään palautteet läpi ja missä vaiheessa sitten käydään suoritumista läpi. Et meillä on kyllä tämmöinen rullaava niin kuin prosessi. Joo. Ja sitten taas tällä niin kuin tapamme johtaa, yritetään sitä mindsettiä herättää, että mitä on se hyvä johtaminen, miltä se näyttää, miltä se tuntuu. Että nämä on sitten kumminkin niin kuin, mun mielestä kumminkin sit vähän niin kuin sivuseikkoja. Nämä varmistaa, että hommat tulee tehtyä, mutta se mitä siellä arjessa, koska kysytään, että mitä sulle kuuluu, olla kiinnostuneita ihmisistä, että kuka sä olet ihmisenä. Että, koska silloin kumminkin, että kaikkea perustuu luottamukseen. Jos ei sulla ole sitä luottamusta siinä esihenkilösuhteessa, niin et sä avaa sun elämässä. Sä et kerro, jos sulla on niin elämäntilanne muuttuu välttämättä. Sä et uskalla kertoa. Aivan. Ja jos tämmöistä luottamusta ei ole saatu synnytettyä, niin sitten todennäköisesti ei myöskään niitä luottamuskeskusteluja käydä, kun pitäisi käydä. Jolloin se on kyllä se arjen pienet teot, mitkä mun mielestä aika paljon ratkaisee sit siellä niin kuin päivien ja viikkojen kuluessa. Aivan. Tuosta ikäsyrjinnästä on aina välillä puhuttu ja se nostaa niin kuin päätään mediassa. Nyt viimeksi varmaan silloin, kun tätä niin sanottua eläkeputkea heikennettiin. Minkälaisia ajatuksia se sinussa herättää? Koska faktahan toki on, että kun ikä tulee lisää, niin tulee vähemmän soittoja headhuntereilta ja se työpaikan vaihtaminenkin on vaikeampaa.
Tuo on erittäin hyvä kysymys ja tärkeä kysymys. Mä luulen, että se on aika paljon niin toimialallakin niin eroja, mutta siis sinänsä, miten mä näen, että ikähän on vain numero. Kyse on siitä, että missä kunnossa olet henkisesti ja fyysisesti. Et mä oon nähnyt meillä niin kuin aivan loppuun niin kuin käytettyjä ihmisiä 60-vuotiaana ja 60-vuotiaita, mitkä on aivan niin kuin elämänsä parhaassa vedossa. Et se on kyllä vaan, niin kuin, että vähän se ei pidä niin kuin katsoa vain sitä numeroa, vaan siitä kysymys on se, että miten sä työnantajana pystyt varmistamaan, että ihmiset pysyvät työkykyisenä loppuun asti. Siihen liittyy tosi tärkeänä se, että niin kuin kaikkia koulutetaan jatkuvasti. Tämmöistä asiantuntijaorganisaatio on aika raaka. Että jos et sä ole niin kuin koko ajan up to date, sun pitää koko ajan niin kuin edellä asiakasta, niin kukaan ei maksa sun työstä. Se on silleen niin kuin tosi raakaa, että siinä mielessä tämä on niin kuin vaativa ammatti monessa mielessä. Eli sun pitää pystyä sitä niin kuin ruokkia sitä motivaatiota ja innostusta ja löytää se, niin kuin se juttu, ja työnantaja voi siinä sitten kyllä auttaa ja se, että niin kuin meillä on kaikille samat koulutukset, ei se ole iästä kiinni. Niin. Että. Miten sitten kun työuran eri vaiheissa, niin minkälaisia vahvuuksia niin kun näet niin kun eri vaiheista olevilla ihmisillä? Kaikilla on vahvuuksia. Kyllä tämä mun mielestä se voittajatiimi on aina monimuotoinen. Joo. Siinä on ikä on yksi aspekti, totta kai sukupuoli on toinen aspekti, todella kulttuuriset asiat ja monet muut asiat. Että kyllä mä itse koen sen, että parhaat ratkaisut löytyy monimuotoisista tiimeistä. Ja nimenomaan jos tätä ikäpuolta niin mietitään, niin se on kyllä huikea nähdä, kun ne on nuoret tuolta koulusta, että kun ne on kyllä tosi hyviä ne valmiudet monessa mielessä. Ja ne on kielellisesti hyviä, ne osaa niin esiintyä. Jos mä mietin niin näitä niin kavereita, mitä tulee täältä kauppakorkeakoulusta versus mitä mä olin silloin, kun mä tulin kauppakorkeakoulusta. Se on niin hirveä käppi. Että ne on vaan niin hyviä jotenkin. Varmaan koulumaailma on sitten muuttunut, että on enemmän tämmöistä niin esiintymistä ja näin poispäin. Ja on aika paljon työstää sitä. Mutta sitten toisaalta niin väliin porukka kyllä luulee niin itsestään ihan liikaa, että ei ne vielä oikeasti osaa. Että semmoisen syvään asiantuntijuuteen kasvaminen, niin se vie kyllä vuosia. Plus, kun siellä lisätään se, että sä saat hoitaa niitä tiimejä, sä saat hoitaa asiakkaita, niin kyllä siinä kokemus sitten niin puhuu. Ja sit sä oot nähnyt sitten niin taas, mitä mä arvostan taas näistä kokeneista ihmisistä, ne on nähnyt yö- ja alamäkiä. Että ei tää aina ruusutanssimista. Niin, vaikka koronakriisi oli monelle ensimmäinen, että kato, me ei onneksi ketään irtisanottu eikä edes lomautettu, mutta monessa firmassahan näin tehtiin ja se oli monelle ensimmäinen kokemus, että hetkinen, eihän tämä olekaan pelkkää nousukautta. Niinpä. Ja kun on itsekin on nähnyt tässä kumminkin ollut PwC:llä 23 vuotta jo, niin mä oon nähnyt näitä kriisejä aika monta tässä. Kyllä. Ja miten sitä mä käyttäytyy sitten. Ja sitten ehkä toivon, että sitäkin kokemusta niin arvostetaan, koska se tuo perspektiiviä. Niin, kyllä. Mutta toisaalta sitten taas niin iäkkäämpiä pitää pystyä ymmärtämään sitä, että niin kun, jotkut taidot voi vain olla parempia nuorempia, sitä pitää hyödyntää sitten. Ja ehkä kyllä, sitten osa nuorista on pikkasen kärsimättömämpiä nykyään kuin aikaisemmin oltiin niin työuran suhteen ja mitä sieltä odotetaan. Ja tänä päivänä aika monelle nuorelle on niin varaa, että se duuni ei välttämättä ole tarpeellista rahan takia, vaan sen pitää tuoda jotain muuta. Se mitään suuri ikäluokkia, sehän oli pakko saada rahaa. Niin. Tänä päivänä sen pitää tuoda paljon muutakin. Monelle. Niin. Tilannehan on tämä. Eli niin työyhteisössäkin on niin tärkeää, että se johtaminen ei pelkästään esihenkilöiden asia siis tässä ikäperspektiivissä, vaan nimenomaan, että eri-ikäiset osaavat arvostaa myöskin toisiaan sitten. Että kyllä. Aina tämä niin yhteinen missio. Kyllä tämä johtaminen on yhteistyössä kaksi osapuolta. Ja molemmat voi toimia hyvin tai huonosti. Ja jos jompikumpi toinen huonosti, niin se ei niin toimi. Siis tarvitaan kyllä molempia. Ja niin vastaanottokykyä sitten semmoiselle avoimelle keskustelulle. Joo. Sitten tietenkin meillä mikä on niin hyvä, mikä auttaa tuossa asiassa, että meillä on komiteallinen pyramidiorganisaatio, se osittain se korreloi myös iän kanssa, ei tietenkään suoraan, mutta kumminkin niin näin. Niin meillä tiimissä helposti on eri-ikäisiä ihmisiä luonnostaan. Joo. Ja silloin se tulee semmoista kanssakäymisestä, mistä sitten niin vanhemmat opettaa niin kokemuksen perusteella substanssiin liittyviä asioita tai sitten siihen asiakasyhteyteen liittyviä asioita. Mutta samaan aikaan nuoret taas pystyy tuoda semmoista teknologiaosaamista ja ihan vaikka kielitaitoa tai totta kai uusista tietoa. Eli raivia oppii uutta vielä enemmän kuin meidän vanhemmat joskus niin siitähän tulee sitten toimiessaan niin mun mielestä tosi hyvä kombinaatio. Niin just, eli niin sen arjen mukana sitä tiedonsiirtoa tapahtuu puolin ja toisin sitten kyllä näissä projekteissa. Mä toivon ainakin, koska se johtaa molemmilla on tuotavaa siihen niin tilanteeseen. Niinpä. Joo.
minkälainen merkitys esihenkilöillä sitten vielä on tässä ikäjohtamista tai semmoisessa just tämän ikämyönteisen ilmapiirin luomisessa organisaatiossa? On se aivan keskeistä. Että niin kuin, meillä on sitten niin kuin taas meillä on tämä johtamisen niin kuin polku ja sen niin kuin tapa johtaa PwC:llä. Meillä on myös tosi vahva tämmöinen niin kuin monimuotoisuuden strategia, Joo. mistä sukupuoli on meillä se ehkä tärkein asia tällä hetkellä, mutta sitten siellä totta kai nämä muutkin sitten alueet, ikä ja kulttuuri ja seksuaalinen suuntautuminen ja tämmöisiä on sitten myöskin pyritään, että puhutaan näistä asioista. Että ihmiset ymmärtävät, että näistä on niin kuin luonnollista puhua, näistä pitää puhua, ja näihin pitää puuttua, jos sitten on jotakin ongelmaa näissä. Että jokainen pystyisi olla se oma itsensä siellä niissä tilanteissa, ikään siinä on yksi komponentti muiden joukossa sitten. Mutta toki sitten siinä mielessä, että niin kuin tuossa alussa käytiin vähän läpi, että urassa on erilaisia vaiheita ja siinä korostuu vähän niin kuin erilaiset asiat sitten. Ja just sillä tavalla, että ne luottamukselliset keskustelut on vain niin tärkeitä, että pystytään kertomaan, että mikä se mun elämäntilanne on, mitä minä haluan. Jos on ne ruuhkavuodet, sitten on paljon lapsia, niin mitä mä just nyt haluan, mikä on se paras kokonaisuuden kannalta. Että pitääkö me vähän himmaa vai ei? Ei voi olettaa. Niin. Ei voi olettaa, että joku saa lapset ja jää kotiin, onko sitten nainen tai mies, että hän haluaa tehdä vähemmän töitä. Ei se välttämättä näin ole. Tai haluaa himmata pari vuotta. Ei pitäisi ikinä olettaa. Näin se ei aina ole, mitä mä oon nähnyt. Mutta välillä taas se on paras ratkaisu. Sitten jompikumpi tekee 4 päivää viikossa ja se on niin kuin meille ihan ok. Niin. Sitten taas niin kuin vanhempana voi tietyllä tavalla olla sillä tavalla mittari täynnä, että olisi kiva tehdä pikkasen löysempää. Ja sekin pitää uskota kertoa sitten, koska kyllä meillä pystytään järjestelemään. Mutta silloin sä et välttämättä voi olla just niissä kaikista vaikeimmissa asiakasprojekteista tai tilanteista, koska asiakkaiden vaatimukset niissä saattaa olla todella kovat. Niin. Mutta meillä on hirveästi sellaisia projekteja tai asiakkaita, missä se tempo välttämättä ei ole ihan yhtä kova. Kyllä mä toivon, että vielä enemmän löytyisi sellaisia työuran loppupuolella sellaisia niin kuin fiksuja rooleja, mitkä ei olisi niin hektisiä, että voisi vähän helpottaa, mutta on kumminkin sitä niin kuin paljon sitä hiljaista tietoa ja kokemusta, millä olisi arvoa asiakkaille. Kyllä. Yhdistettynä tähän sitten näin nuorempien intoon, niin semmoisia mä haluaisin viljellä enemmänkin. Että. Joo, aivan. No sitten jos ajatellaan vielä sun omaa uraa, niin ootko niin kuin kokenut itse, että sun tarpeet on sun työuran aikana osattu huomioida? No kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä, en mä muuten tässä olisi ollut PwC:llä. Niin. Mä oon melkein pysynyt koko työuran, niin olen ollut PwC:llä, totta kai paljon kesätyötä tehnyt, mutta kumminkin. Joo. Ja kyllä se tarkoittaa sitä, että minun toiveet ja firman toiveet on kohdannut riittävässä määrin uran aikana. Ja mä oon ollut kyllä niin kuin tosi brutaalin avoin, mitä mä haluan. Okei. Mä oon aina kertonut, mä oon luottanut esimiehet, että ne haluaa mun hyvää. Mulla on ollut tosi hyvät esimiehissä. Niin. Että on ollut tosi hyvät lähiesimiehet, mitkä on sitten ruokkinut mun innostusta, antanut vastuuta, mutta sitten antanut aina tukea. Niin. Ja sitten niin kun aina uskaltanut ottaa seuraavan stepin ja aina firmaan tarjonnut. Mutta mä oon sanonut, että mä oon listannut mun esimiehille, että mä haluan noihin asiakkaisiin. Ja jos vapautuu paikkaan, niin mä oon valmiina. Sehän helpottaa esimiehen työtä valtavasti, kun sä tiedät. Kyllä. Kun ainahan joku lähtee ja tulee uusia asiakkaita, jotain menee, niin sitten tietysti sehän pyörii se portfolio koko ajan. Niin. Jos sä tiedät, että tämä on osoittanut mielenkiintoa johonkin, vaikka toimialaan tai johonkin asiakastyyppiin, niin sehän on helppo tehdä päätöksiä sitten. Et mä oon kyllä aina luottanut siihen, että asiat järjestyy. Ja ne on aika hyvin sitten järjestynyt. Ja totta kai erilaisia tilanteita vaiheita on ollut sitten, missä sitä luottamusta on niin kuin testattu sitten uran aikana. Jos mä en olisi pystynyt kertoa, niin hommat olisi mennyt varmaan umpikuun. On ollut sellaisia tilanteita vaikka. Mä voin ehkä yhden jakaa tästä, mistä mä oon niin kuin varmaan aina kiitollinen. Mulla oli tosi raskas vaihe tuossa urani aikana, kun syntyi kaksospojat, ekat lapset, en ollut varmaan ikinä pitänyt lapsia sylissäkään sitä ennen, nyt tuli kaksi ja jos joku olisi kertonut, kun raskas siitä tulee, niin olisi varmaan harkinnut, kukaan ei kertonut, niin, ja tosiaan, että ne ei nukkunut 2 vuoteen niin yhtään yötä. Ja sitten siinä kun niitä on 2, niin sähän niin saat perushoidossa niin iskänäkin niin mukana kuin joku voi niin olla. Niin. Ja samaan aikaan mun äiti oli niin kuolemaa ja sairasti syöpää. Ja samaan aikaan se toimitusjohtaja tuli kysymään multa, että Mikko, että haluaisitko tuo johtaa meidän isointa liiketoiminta-aluetta? Rooliin, mitä mä sen takia varmaan olisin joskus halunnutkin johtaa. Ja aivan. Sanoin kyllä, että mä mietin yön yli. Sitten mä mietin omaa energiatasoani ja tilannetta ja mä totesin, että vaikka tämä on se rooli, mitä mä olisin aina halunnut, niin nyt mä en voi sitä ottaa vastaan. Koska mä joutuisin tekemään sellaisia päätöksiä, että mä en varmaan ikinä olisi sitten itseni kanssa sinut,
Joo. Tai sitten mä floppaisin, koska mulla ei ole niin oikeastaan aikaa ja energiaa. Niin, Et mä olisin aivan. joutunut laiminlyömään joko itseni, perheeni tai sit työni ja varmaan kaikki olisi mennyt pieleen. Joo. Mä vaan sanoin, että nyt on kuule semmoinen juttu, että mä halusin tätä tosi kovasti, mutta mä en voi sitä ottaa vastaan nyt. Sitten mä avasin, kerroin mikä mun tilanne on ja Niin. sitten tämä toimistossa sanoi mulle, että Mikko, hän ymmärtää, hän arvostaa tosi paljon, että sä kerroit tämän, että katsotaan, että hän voi odottaa vähän aikaa. Sitten mä menin vuoden päästä sanomaan hänelle, että nyt on tilanne vähän parempi ja on sitten tietyt prosessit saatettu loppuun ja että onko paikka vielä vapaana. Hän sanoi, että kyllä on. Niin. Sitten aika kova Joo. temppu Joo. häneltä. Upea. Kiitos, että kerroit. Kuulosti niinku mun mielestä erittäin upealta, hienolta esimerkiltä kaiken kaikkiaan. Olisiko sitten vielä lopuksi joku paras vinkki tuohon, mitä niin kuin esihenkilöille haluaisit sanoa tuohon ikäjohtamisen johtajan, mikä olisi niin kuin paras tavallaan semmoinen vinkki heille? Joo, siis mä kyllä uskon vahvasti siihen, että jos olet esihenkilönä, sun pitää oppia tuntea ne ihmiset pintaa syvemmältä. Koska sitten mä viitannut monta kertaa tähän luottamukseen, että jos ei sitä luottamusta ole, niin ei niitä keskusteluja käydä oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Aivan. Jolloin sitten niin kun mäkin olen nähnyt niin paljon, että tämä on elämä. Siinä on työ ja siinä on kaikki muu ja tämä on yksi kokonaisuus. Niitä ei voi irrottaa toisistaan. Ja silloin kaikki vaikuttaa kaikkeen ja silloin pitäisi pystyä kyllä avoimesti käymään keskustelua ja jos tulee semmoisia rasittavia hetkiä siellä yksityiselämässä, mitkä selvästi sitten niin haittaa palautumista, niin niitä pitäisi pystyä käymään läpi ja työnantajan on velvollisuus kyllä siitä reagoida ja muuttaa. Ja aina on vaihtoehto, vaikka ne on helppoja, jos on tiukka paikka, niin pitää pystyä tehdä muutoksia. Ja jos on luottamusta, niin mä uskon, että niitä pystytään tekemään oikeaan niin aikaan sitten. Loistava. Kiitos tosi paljon vierailusta, toimitusjohtaja Mikko Nieminen PwCltä. Mutta mun on pakko tähän loppuun nyt kysyä vielä tämmöinen ylimääräinen bonuskysymys, koska olet koripallomiehiä. Että menikö koripallon Suomen mestaruus tänä vuonna oikeaan osoitteeseen? Kyllä se varmaan meni, kun Salo Vilpas voitti ja siinä mielessä hienoa tiedä, että suomalaisen koripalloilun ikoni Teemu Rannikko pelasi siellä varmaan viimeisen kautensa ja voitti Suomen mestaruuden, se on hieno juttu. Mutta vielä tärkeämpää olisi ollut mulle, että Lauri Markkasen Chicago Bulls olisi päässyt playoffseihin, mihin ei tule nyt pääsemään. Se on ikävää. Mutta Lauri sinänsä varmaan tekee hienon uran siellä NBA:ssä. Kiitos paljon. Kiitos.